Sieltä löytyy monta kovaa urheilumiestä Tampereelta, Tampereen KV:stä. Asel, KV Nokialla asuva 10-kuukautisen Mirko-pojan isä. Nyt katsotaan. Sitten olet elämäsi tärkeimmän ottelun edessä. Hetki sitten oli tähän saakka tärkein ottelu ja nyt tämä ottelu on ottelu sinänsä. Ja kuubalainen on pelottavan vahvan oloinen. Työntäisi nyt kätensä vain sopivaan kohtaan, niin sieltä saattaisi Aselin käsivarsiheitto lähteä. Verran voimakkaampaa hänen painostuksensa on ollut, että kyllä minä hyväksyn, jos alle pannaan. Ei siinä sitten oikeastaan paljon mitään sanansijaa sinänsä ole kyllä. Jotenkin, jos jollain pitää saada eroa näiden kahden miehen välille, niin ehkä tuo voimakas toisen kimppuun käyminen on kuubalaisen vahvempi ase. Mutta ei Markolla mitään hätää ole ollut toistaiseksi. Kyllähän pystyssä on pitänyt ottelun ihan tasaisena. 1,5 minuuttia painittu, ei vielä pistettä kummallakaan. Menossa sarjan 74 kiloa finaali. Ja siinä suomalaispainija Marko Asel, KV Tampere. Ja siinä nyt Asel vuorostaan osoitti tällaista aktiivisuutta, eli lähti pyrkimään vyötäisille. En tiedä, olisiko Aski sieltä lähtenyt heittämään. Ja Aselia edelleen haittaa tuo olkapää, joka ei ole tehty kyllä mattopuolustusta varten. Ilmeisesti leikkaus ei sitten ihan täysillisesti parantanut sitä, vaikka sitähän taidettiin operoida. Kyllä siinä ainakin semmoinen arpi on. Nyt täytyisi pystyä puolustamaan ja Marko Asel puolustaa vähän oudon näköisesti, kun hän on tuossa vain kyynärpäät. Ei levitä ollenkaan tuota puolustusasentoaan X-muotoiseksi. Kyllä Markolla on ongelma tuo mattopuolustus. Hän ei uskalla työntää käsiään eteen johtuen tästä olkapäävammasta. Siinäpä se juuri tekee vyörytyksen helpommaksi. Siinäpä se juuri on ja nyt saa kuubalainen siitä kyllä heitetyksi. Yksi pinna. Aivan, ei siitä pitäisi enempää antaa. Ei tuo ollut oikein kunnolla ylösnosto. Mutta kyllä nyt Markon pitäisi liikkua eteenpäin. Nyt tuli se vyörytys sitten. Se oli kyllä, tämä oli ihan komea vyörytys. Kyllä tästä ansiosta nuo pisteet tulivat, eli pisteet ovat nyt 3-0. Ja Seppo Ylihannuksella Ilmajoen painin sielu ja Seppo Kiikerin kanssa yhdessä niin on toinen. Ja sieltä nyt Marko yritti tuota, millä hän teki liikkeitä edellisessä, tai pisteitä edessä ottelussaan. Ja olipa lähellä, ettei tullut nytkin pisteitä tuosta jälkitilanteesta. Se vain osoittaa, kuinka nopea liikkeissään Marko Asel on. Ei kuitenkaan. Eli vyörytystä hän lähtee hakemaan. Selvästikin kädet on kiedottu syvästi sinne. Mustamien ympärillä lähtee vyörytys, mutta ei tullut kuin yksi piste. Joka tapauksessa hyvä vyörytys, eli kyllä Marko on taitava vyöryttää. Nyt sitten sitä junttaa hän on pakko ruveta hakemaan, kun on 2 pistettä tappiolla, 3-1 ovat numerot. Ja Markohan osaa juttakäännön aika nopeasti, niin hän näytti täällä jo yhdessä ottelussaan, että siitä 2 pinnettä japanilaista vastaan tuli, että helähti. Ja sitä samaa hän yrittää nytkin, mutta ei taida kuubalainen nousta siitä. Ja se on, nousee, siinä on ilmassa nyt Kuuba. Kultamitalli. Ja komea heitto! Hyvä Marko! 3 pistettä tuosta heitosta ja sitten liian alhaalta kiinni kuubalainen, ei saa pisteitä tuosta. Eli hyvä Marko, näin noustaan taistelemaan. Nyt näyttää ihan mukavalta ja siellä sitten taas Marko Hoivaalla vielä ei pisteitä ole tullut taululle. Miksi ei ole? Sitä minä vähän ihmettelen, sillä kyllähän nyt tuosta pitää pisteitä saada ilman muuta. Tämä voi olla niin, ettei tuosta pisteitä annettaisi. Mutta sitten Marko on jälleen loukannut itseään. Reilu minuutti painiaikaa jäljellä ja katsotaanpas nyt tämä liike. Ihan se yksi ainoa piste. Ihan selvästi. Aivan 1 piste tästä näin. Nostettiin mies ilmaan, josta pitäisi jo hyvittää lisää ja siltaa. Päivän selvät 3 pistettä. Jopa olisi voinut antaa 4 sillä perusteella, että hän nosti miehen ylös tuohon. Ja sieltä sitten läväytti tuon liikkeen. Katsoisivat nyt tuomaritkin vähän videolta tätä hommaa. Jos tuosta ei saa, kun toinen pistetään pää edellä mattoon, niin minä vähän kyllä ihmettelen. Ihmettelen syvästikin. Niin. Kyllähän saattaa olla, että tätä vielä jälkikäteenkin katsotaan videolta tätä liikettä. Mielenkiintoista nähdä. Minä olen kyllä sitä mieltä, että tuossa on katsojien reaktioista kuulee, niin pistesuoritus oli huomattavasti enemmän kuin pelkästään 1 pisteen arvoinen. Näin on, ihan ilman muuta oli enemmän, sehän on selvä. Kyllä Marko on osoittanut todelliset taistelijan lahjansa ja nyt sääli, jos tuo sitten jää tuollaiseksi tuo tilanne niin kuin se tuossa oli, että kyllä jää harmittamaan, kyllä jää kaivelemaan ihan rajusti, jos ei tässä enää Marko Nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä tässä tapahtuu. Oleellista tässä on se, että miten edellisessä tilanteessa näyttivätkö kaikki tuomarit samalla lailla tämän noston jälkeistä pistetilannetta. Aivan, jos näyttivät kaikki samalla tavalla, niin silloinhan sitä ei muuteta minkäänlaisella protestilla eikä muulla. 15 sekuntia ei kuubalainen kyllä lähelle päästä ja kyllähän semmoinen silmäripsiliike täytyy olla, jos tuosta jonkun liikkeen tekee.
Ja nyt Marko sitten vielä viimeinen kiskaisu, mutta ei taida siitä lähteä. Ja yliajalla tämä heitto tapahtui. Tästä ei kyllä tule pisteitä kenellekään enää. Mutta pisteet ovat kuubalaiselle tuolla taululla itsepintaisesti 3-2. Ja se jää kyllä minua ainakin kaivelemaan, jää harmittamaan. Koko kansa puuaa. Ja minun mielestä kyllä Markon nosto oli ihan selvästi enemmän kuin 1 pisteen arvoinen. Näin oli kyllä minunkin mielestäni. Kyllä siellä nyt pitää ihmisten miettiä, että mitä tehdään tässä.